No isä vei jäähalliin ja siitä se kipinä sitten syttyi, että 7-vuotiaana kaikki lähti. Pelasin varmaan pöytätennistä. No tosi monipuolisesti lähtee liikkeelle, että ihan pelaa lajeja laidasta laitaan ja niin pitkälle kuin se on mahdollista. No liikunta tietenkin oli aina ykkönen. No esimerkiksi historia oli jotenkin semmoinen kiehtova asia. No kyllä mä melkein soitan tyttöystävälle. Aika laidasta laitaa, että radiota oikeastaan autolla ajaessa. No ehkä välillä toi liiallinen herkuttelu lähtee lapasesta, mutta ei oikeastaan muuta. Prätkähiiret.